Morjesta YouTube. Tässä tulee viime viikolta eläinbingo-striimi. Kommentoikaa alas, että minkälaiset matskuu haluaisitte tonne Twitchin puolelle ja tänne YouTuben puolelle. Että onko se tollainen bingo esimerkiksi siisti vai pitäisikö olla enemmän pelivideoita vai mitä. Kommentoikaa alle, tykätkää videosta, pistäkää mut tilaukseen. Räy! Nyt on 6 pelaajaa. Onko kaikki, jotka haluu, niin onko kaikki sellaiset inessä? Siellä pitäisi näkyä eläinhymiöitä. Eläinhymiöitä pitäisi kai näkyä tai tollotteita. Ja jos näkyy, niin mahtavaa. Ja niin toivotaan, että tämä menee. Mutta teidän ei tarvitse huolehtia siitä, koska se ilmoittaa teille kai niinku suoraan, että kun teillä on bingo, niin siihen tulee näppäin, mistä voitte painaa, niin teidän ei tarvitse välittää. 6 pelaajaa nytte. Onko kaikki, jotka haluu, niin tällä hetkellä inessä? Ilmoita itsesi, jos et ole vielä päässyt ja haluisit. Mä annan minuutin aikaa ilmoittaa. Leijona lauma bingo, starting soon. Oh my god, tämä näyttää siistiltä. Let's fucking go. Aloitetaan bingo. Oletteko te valmiita? Mä ikinä pelannut bingoa tälleen. Juu, noniin. Sitten mennään seuraavaan. Ehkä tää, mä yritin ottaa eläinteeman. What is going on? Mä yritin ottaa eläinteeman, mutta tää ei oo ehkä ihan se paras. A few moments later. Seuraava eläin. On meillä. Rabbit. Boing, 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 boing. Ja seuraava. Turtle. Täältä tulee teininin ja nänänänänä. Turtle tulee taas. Ykkakone. Oi, sieltä tuli susi. Au! Frog. Saako jokaisen eläimen kohdalla ääninäytteen? Dogan. Minä matkin ihmisiä. Tossa oli ääninäyte sulle siitä. Shark. Mitä Shark sanoo? Tindin. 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 Se on kyllä vähän enemmän leijona. Ei toi matki ihmistä. Eikö se ollut papukaija? Aijaa, sori. Ei kuuliko se peli? Mikä se oli? Okei, no joo. Tää sanoo ihan selvästi. Ai, se oli pelikaani. Hups. Joo, sorry. Mulla on toi todella pieni, mutta... Kiitti. Voitte laittaa sinne Simbats Carrya taas. Mut mistä tiedätte? Ehkä pelikaanikin matkisi ihmistä. Ei sitä voi tietää. Mut seuraavaa. Se on tukaani. Swan. Mitä ääntä joutsen pitää? Räpiköintiä. Toi oli joku ihan muu. Oi herra jästäs. Korilla. Ihan oma lajinsa. Reindeer. Toi oli vähän kuin laama, mutta kyllä porokki syö. Noin heinää. Crap. Oho, mulla on 3 osumaa. Nice, nice, yes se. Let's get it, let's get it. Pikku hiljaa, pikku hiljaa. Sitten tulee duck. Mun vanhemmat luulee, että mä oon tullut hulluksi. Yhtä vailla rivi. Hummingbird. Eiks tää on niinku, onks tää laululintu? Siis toi, mikä se suomenkielinen nimi? Satakieli. Satakieli, onks tää satakieli? Sittenhän se laulaa. Näin laulain tiedosteet. Laatuviihdettä. Octopus. Otter. Onks toi niinku... Vittu, mä en muista englanninkielisiä. Eiks toi oo näätä vai mikä toi on? Otter. Siis eri otterskin on. Saukko, niin, saukko. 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 Noin, siinä. On vissiin ääntelyt jäänyt käymättä lapsena. Bison, mitä? There was a big bison. Like 2 meters there. A big, really big bison. Very friendly bison. Very friendly bison. Bison. Very bison. Niin, näitähän näyttää ihan eriltäkin. Mitä? Tää oli ihan hirveä keissi.
Mut Tervo sanoi, Bryson. Bryson. Joo, toi oli Jesse Puljujärvi imitaatio, kun se on The Bison King. Räkyyn. Mitä ääntä räkyyn pitää? Se nauraa ihmisiä. Kaikki kuulostaa ihan samalta. Skunkki. Nadian tasasta luonto-ohjelmaa. No tämähän haistelee itteensä. Ja sitten. Orangutan. Oi jostas, miettikää kun joku tulee ensimmäistä kertaa mun striimiä, ja saa mitä täällä tapahtuu taas. Square. Koska avaraan luontoon juonteeksi. Varmaan heti huomenna tulee pyyntö. Tää on kuin sellainen lasten eläinkirja, jossa äänestetään, mutta se on käynyt pari kertaa pesukoneessa. Ihan snadisti rikki, kyllä. No voidaan, joo, aika lailla. Aku huutaa taas bingo. Manki. Se tuli jengi aika apteekin hyllyltä, kuulkaa. Cougar. No tämähän se on. Mut ei kuitenkaan leijona. Cat. Miau. Miau. Seuraava. Joni, voiks vetää orangin pliide? Mantarau. No tästähän kuuluu, kun tää menee vedessä, niin kuuluu sen. Ja sit kuuluu. Noin. Ihan selvästi. Hetkeä on. Sitten kuuluu sehän pieni. Tollanen kuuluu ihan selvästi. ASMR. Juu, Snake. Mitä se hiisi sanoo? Mikä eläinä ASMR tästä on tullut? Nimenomaan se. Mua pyydettiin. Hamster. Ja sitten se menee juokseen. Tiedättekö, siis tämähän kuulostaa hamsterilta. Hamsterin märät jalat. Jarat poukkoilee. Tieteet tietää, kuka ton on sanonut. Kun hamsterin jalat poukkoilee näppäimistöllä, märät jalat. Jos se, joka sanoo oikein tyypi, jonka laini toi on, niin, saa keksi. Anteater. Siis toihan on toi pakin se sairas eläin. Antea, mä haluan tietää mitä ton ääni on. Anteater. Se on se muurahe. Tän mä haluan matki. Jos mäkin niinku opettelen tässä niinku. Mitä se kirjoitettiin? Se lausutaan anteater. Ei ku anteater. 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 Se voi... Se voi olla kyllä, että sellainkin. Animal Sounds. Täällä on se. Lululululu. Älkää naurako mulle. Saatte bännit muuten mun striimistä. Modet nauraa mulle. Katsotaan, mitä ääntä se pitää. Sairauseläin. Tollasta. Noi, olkaa hyvä. Valrus. Mitä ääntä valrus pitää? Jotain honka honka. Valrus audio. Valla striimi in a long time. Pitääkö ruveta pitää tällä teitä aina. Noniin. Tolle teistä se kuulostaa. Joo, tästä menee varmaan video YouTubeen, jos uskaltaa julkaista. Ei, toi on hyttynen enemmän. Ja sitten se pistää. Ai perkele, ai. Seuraava. Hippopotamus. Mitä se ääntä pitää? Varmaan ihan samanlaista kuin nämä kaikki muutkin. Nehän piereskelee ihan sikana virtahevat. Noin, siinä. Seuraava. Spider. Noin. Goat. Äijä kunnon niilo, kun ei osaa lukea. Jellyfish. Tää on ihan sama kuin octopus. Sheep. Eiks kellään on pingoa siellä perkulle? Chicken. Papaa! Lobster.
Noin. Siinä teille lobsteri. Whale. Se oli lehmä. Tollaista ääntä ne pitää, eikö pidä? Ihan selkeästi. Kirahvi. Mitä ääntä kirahvi pitää? Makkarasedällä on laini. Makkarasetä just tuuletti, että se sai lainin. Oh jee, yeah. Onneksi olkoon makkarasetä. Miltä sun laini näyttää? Kirahvi on. Seuraava. Lion. Kaikki tietää. Muriskaa yhdessä kaikki siellä ruutin ääressä. Noin. Mutta oli kyllä antiklimaatikko. Olisi odottanut, että siitä tulee hirveet poksunnat ja roksunnat. Aul. Huhuu. Toi on kyllä huuhkaja. Mulla luki, että you didn't win. Nice. Kukku. Toi on käki. Big. Noin. Seuraava. Panteri. Väh, väh, väh. Toi on Floridan maalituulet. Platypus. Platypus. Plitipas. Plupipa. Pipapu. Mitä sääntö toi pitää? Okei, se on toi. Tolleen se piti jotain tollasta. Snail. Joo, niin. Lima siellä etenee. Siori. Tota mä odotin, että se pitää tollasta ääntä. Ihan varmasti pitää. Menkää vaikka kuuntelee veden alle. Fox. What does the fuck say? What the fuck say? Hai hai hai. Hai hai hai. Dolphin. Tiger. Nämä kaikki pitää samaa, paitsi leijonalla on paras, mutta on sellainen. Ei oo. Se on. Joo, tollanen se olikin. Slot. Mitä tää nukkuu? Eiks? Toi jo. Noi tykkää nukkuu. Karhu. Noi. Siis anteeksi, me ollaan arvottu melkein kaikki eläimet, eikö teillä ole lemur? No se lemua taas. Brrrr. Eiku tää on. Mikä tää nyt sit? Joo, en oo ihan tolletteista eläimestä kyllä kuullu ennen, mut ok. Oh, makkarasadelle tulee bingo sieltä. Let's fucking go. Nyt sitä vippiä.